Luonto on ollut aina lähellä sydäntäni, ja olen pienestä pojasta saakka harrastanut kalastusta ja retkeilyä. Lopulta päädyin myös kouluttautumaan biologiksi ja työskentelen nyt ympäristöasiantuntijana vesiensuojelun parissa. Olen asunut eri puolilla Suomea, pääkaupunkiseudulta Tunturi-Lappiin, ja nähnyt arkielämän ja luonnon kirjoa. Suomessa on upeita vesistöjä, metsää sekä arvokkaat kallioperän mineraalivarannot. Olen kuitenkin huolestuneena seurannut luontomme monimuotoisuuden heikkenemistä. Luonnonvarojen hyödyntäminen luo työtä ja taloudellista hyvinvointia, mutta niiden käytössä tulisi ottaa entistä paremmin ekologiset ja sosiaaliset näkökulmat huomioon. Mä oon Petri Nieminen, vihreä kansanedustajaehdokas Savo-Karjalan vaalipiiristä. Mä haluan olla vaikuttamassa siihen, että Suomi on nyt ja jatkossa turvallinen ja luonnoltaan rikas hyvinvointivaltio, jossa jokaisella on lähtökohdistaan riippumatta mahdollisuus kouluttautua, työllistyä ja luoda oma polkunsa. Näytä luontosi ja äänestä.